Ootko miettinyt, että sä liimaisit itsellesi hammaskorun? Mä nimittäin mietin, mut sitä päätin selvittää, että kannattaako mun tehdä niin. Ja mä vältin aikamoiset haitat. Ensinnäkin, mä oisin saanut sanoa mun hammaskiilteelle bye bye. Hammaskorun kiinnitys on meinaa aika tarkka prosessi, jota ei kyllä Etsyn tai Temun deal-paketilla voi tehdä itse turvallisesti. Tai ees kaveri. Hear me out. Ennen sen hammaskorun laittamista, hammas pitää käsitellä tosi tarkasti vahvoilla aineilla, kuten fosforihapolla. Ja sitä happoa ei voi vaan sutia sinne, tänne, tonne, vaan se pitää laittaa millin tarkasti just siihen kohtaan, mihin se hammaskoru tulee. Ja tätä on mun haastatteleman suuhygienistin mukaan mahdotonta tehdä oikeaoppisesti muualla kuin suunhoidon ammattilaisella. Mä opin myös, että jos tää fosforihappo leviää muualle kuin siihen pienelle alueelle, niin hammaskiile voi vaurioitua ja sitähän ei koskaan saa sitten takas. Lisäksi tätä ainetta ei ole tarkoitettu nieltäväksi. Ja nielemisen ehkäisy ei ole mitenkään mahdollista kotipuuhasteluissa, kun se fosforihappo huuhdellaan sen vaikutusajan jälkeen pois. Siihen tarvii kunnon hammaslaitteiston kaikkine pensseleineen. Okei, ite en ajatellut kynsiliiman käyttämistä hammaskorun laittamiseen, mutta aika moni ajattelee. Ja siis ihan käyttää. Please, älä. It's not worth it. Just don't do it. Ensinnäkin kynsiliima on tarkoitettu kehon ulkopuoliseen käyttöön ja kuivissa olosuhteissa. Ja kun sylki on hyvin liuottava aine, niin sehän tarkoittaa sitä, että sitä liimaa sitten nieleskelee niin kauan kuin se hammaskoru tuolla suussa on. Kaiken lisäksi akrylaattipohjaiset aineet voi pidemmän päälle olla pahimmillaan syöpävaarallisia, ja näistä kynsiliimoista voi tällaisessa käytössä saada voimakkaita allergisia reaktioita. Mutta jos mä haluan sen söpön hammaskorun turvallisesti ja oikein tehtynä, niin voiko mä mennä jollekin kosmetologille tai jollekin muulle, joka vaan kertoo olevansa pro-tekijä? No kyllä mä varmaan voin, mut ei mun kyllä kannata. Koska ainoat, ketkä näitä hammaskoruja pystyy turvallisesti kiinnittämään ja poistamaan, on suunhoidon ammattilaiset niiden 25 000 euron laitteistojen kanssa. Siinä vähän mietittävää.